Päikkälän teatteriin seuraavan kesäistä esitystä. Tähän alkuun pyytäisin pari asiaa. Ensinnäkin pyytäisin tarkistamaan matkapuhelimen ja varmistamaan äänettömällä esityksen ajan. Ja myös se, että esityksen kaikenlainen tautiyritys on kielletty. Paitsi tänä iltana meillä on kamera kuvaamassa, joten yrittäkää pystytä sen verran matalana, että muuten jos pääsette ikuistukseen vähintään teatterin historiaan. Ei muuta kuin nauttikaa esityksestä. Sardiinit. Suljen puhelimen ja jätän sardiinit. Oikein. Ollaanko me muutettu tätä? Ei olla. Mut kun mä oon aina tehnyt. Et muuten ole. Entäs replat? Menis ne nyt yhtään sinne päin jotenkin? Voi jotkut niistä kuulosti ihan tutulta. Paitsi että ne tuli kuin hedelmäpelistä. Tiedetään niin. Aina kun meikäläinen avaa suunsa ja koskaan tiedä, tuleeko kolme appelsiinia vai kaksi banaania ja rypäleitä. Mitään kiirettä on vielä tämän porukalla tuolla ensin, mä vastaan huomenna. Eli sinä siis pitäisi luuria. Squire Hackman ja Hetkinen. Pitäisi luuria, Squire Hackman ja Hetkinen. Minä panen luurin paikoillaan, pysykää siellä! Aina sama juttu, että poikaisi parkinnut käy välittömästi, niin nousee. Sanova lehti. Luonnollisesti minun vähän on. Talouden hoitajan, tämä on vähän tänään vapaa päivä. Ei, kun Petteri ja Sari, paljonko on poikkeen? Tiinoja, kahden. Ei, Sari ja Liitti, paljonko on poikkeen siellä? Tuleeks mä takas? No tule, otat Sanomalehden ja menet takaisin. Sanomalehden, ai Sanomalehden. Niin, sinä tulet, jätät Sardin, suljet puhelimet, otat Sanomalehden ja poistut kirjasta. Ole hyvä. Hirveesti anteeks, hei. No teemme tämmöisen ihan tekniset harkat. Ei, tämä on pääharjoitus. Tämä on minun kaikki ollut vähän tekemisää. Kaikki on kiinni noista helvetin retkiliikkeitä. Mulla ei sun kannata tulla niistä lappua missään. Joo, ei vaikka me ei tiedä, tuleeko appelsiinia vai rypäleitä. No, sun repliikki on älyttömästi paljon parempia kuin ne alkuperäiset. Vai mitä? Täh?
mä siis niinku tarkoitan, että ihan ihan niinku jees siltä pohjalta, että sä mun pitää tuo tyyppi ihan iäisyyden. Sähän oot lilli! Hei! Okei, no niin. Yritetään nyt jatkaa. Eli sarja ympäristö, teiltä oli vielä tulleet ja lilli, sinulla on luuri kädessä. Ei muuten nyt kun ollaan tässä kuitenkin ihan mielikään. Mä oon harjoitellut päivät 2 viikkoa ja ensi iltaa huomenna. Eikä kukaan tiedä, että missä mennään. Voi perkele, niin se, tässä sä nyt vaan mennään. Se on totta, eikö se on kitura? Loistavaa, niin kuin ei kun ihan oikeesti. Ei yhtään koe yleisöä, mikä ennakkoa. Mun mielestä tämä juttu tarjoaa enemmän yleisöä kuin oli. Ja mä en mennä tällaisen kanssa yksin, vai mitä? Ai mitä? Ai hei, okei. Okay. Jatketaan, teille tuli käydä tulleet ja sinulla on luuri kädessä. Sori, hei, kun mä pitin vaan sanoa sitä. Joo, no, ei se mitään. Okei. Okay. Eli Sarja Rikupetteri, te ette ole vielä siellä. Ei, ei oikeastaan muuten nyt, kun tässä on tämmönen reikki. Yks juttu mikä. Mä oon tehnyt duunia, vaan helvetin monen eri ohjaajan kanssa. Osa niistä on ollut ihan veroja ja osa aivan täysiä kusipäitä. Mutta ohjaaja on kerta kaikkiaan aivan tommonen, joka on ollut ongelma. Kiitos Rikupetteri, palataan ajan paikalla. Nyt hemmetsiin sieltä lapaa. Ovet, sardinit. Eihän me niitä tässä vaiheessa
ruveta muuttelemaan. Vähän jo sanoin, ovet laukut tulee niin sarjiin meidän. Okei, ihan kaikki. Niinpä, paitsit sä. Joo. Niin. Seuraava kerralla tulee vasta, kun minä pyydän. Okei. Jatketaan. Anteeksi, Turo. Joo, ei ilman muuta. Tuo on tärkeintä, että Lilli on tyytyväinen. Täysin rakas. Niin muuten rakas. Vitsi tehnyt minulle ihan pientä palvelusta. No ihan mitä vaan rakas. Ota ne sarjiin mukaan, kun vedet sen kirjastoon. Olen pahoillani tästä. Ei se mitään, en tullut perheelliseltä katsomaan. Ei. Tai jos ottaisin kuitenkin vaan pari lasti sieltä samaan. Ei, nyt nopeasti. Minun täytyy olla lasuhtorin virastolla viimeistään kilometriä. Äläkpäästi kaasilta. En pääs! No, mitä? No, mutta saa. Siis, hänkö? Hän on palvellut perheessä jo sukupolvia. Hän on pakosti. Sarutin, asioiden ei tietysti ole kuullut. Mutta jos minulta kysytään, älä enää mieti, iske kiinni, et kadu. Vatsua! Ja meistä olisi ihanaa ottaa teidät, vai mitä? Kyllä. Mahtavaa! Niin. Minun täytyykin mennä keittiöön tekemään lisää sardineita. Näetkö? Hänestä on aivan suuremmoista. Hän laittaa menemään sardineja. No on kyllä jo toinen. Hän on valtu mainio. No mainio, hyvinkin. Ja nyt minne päin? No okei, ennen kuin hän nyt tulee tänne takaisin sitten sardineista. No sinne ylös. Ole asiakka. Kyllä. Poikkia, Eila näki, että se on aivan kauheaa. Se oli heille tietysti, kun toi ovi eskeli vaan. Ja kuule tämä aateran, kun tämä ei tee kiinni. Oh, ja Eila sanoi, Peppi! Sori nyt vaan kaikki, sä tiedät, että mä oon tosi tyhmä näiden ovien kanssa. Teinkö mä nyt taas jotain päin? Esko, sinä teet kaiken ihan hienosti. Jos sä sitten rikkonut sitä lukkia. Ja niin, Peppi tuli ja Eila sanoi hänelle, olkaa edelmälliset, täyttäkää vaan ja tulkoon kohmakkoon, pistäkää ovet kulkoon. Sitten rakastaa teknisiä harjoituksia. Mitä? Hän rakastaa teknisiä? Kuinka joku voi noin lutun, että rakastaa teknisiä? Voi herran, Lilli! Kaikki on niin ihania ja kultaisia toimia. Kuulisit määrin sanoa, hän rakastaa teknisiä kaikkia. Sekin kuulee, pidät läpi teknisistä harjoituksista. Ainoa, mistä minä pidän teknisissä on se, että silloin yleensä tuolit, missä sä olet istu. Oi, sinä aat olla oma itsesi. Huulikin alkaa lentää. Mikko se huuli? Mehän voimme sopia, että meidän ensi-ilmalla on meidän päämajoituksemme.
Nyt olisi vaan tärkeämpää, että tämä näytelmä kerran sillä lailla läpi, että ovet ja sardinit on paikalla. Siis se on tehnyt on pointti, Lilli. Ovet ja sardinit. Tuo tulle samien mennessä sardinit sisään, sardinit ulos. Tää on teatteri, tää farssi ja that's life. Vielä vuosikymmenten jälkeen se kumittelee.
teatterin haista. Hyvä Jumala! Niin rakas, voisitko sinä kertoa minulle, miten sinä olet päätynyt työ, jos tarvitaan kahdikymmentä toisten ymmärtämistä? Onko täällä joku tyttöystävä vai? Peppikunta, älä itke, kuule, eihän varmaan kuulta mitään! Täältäkö? Kyllä, sieltä juuri, mutta vielä ainakin 20 sivua. Maailmaa takaisin. Lähdetään eteenpäin. Me jäimme. Sinä, Lili, keittiön paistamaan hulluna sardiineja. Anna-Liisa ja Esko, malttamattomia odottamaan sisämäänsä ulkoven taakse. Sari ja Liu-Petteri makuuhuoneen takana tuosta kiikkosta väristetty. Aika liikkuu vääjäämättömästi taaksepäin. Turo! Niin? Turo! Eikö ne ole ihania? Ketkä? No Liu-Petteri ja Lili. Liu-Petteri ja Lili? Joo. Nämä on kaksi. Rotsitraan tämmöinen. Missis Kräk? Ei, se on salaisuus. Mutta Lili on tarpeeksi vanha vaikka. No eikö sinä tiennyt? Mitä? Kuka mitään minulle kertoisi? Minä tiedän mistään mitään. No yksi yliopiston arvosana ja sekin vaikka kielestä. Mitä nää on menossa? Minä en pystyis pitkään vaan Liu-Petteri. Kerro sinä minulle. Eikö mä nyt niinku mietin, mitä me tästä on sanottu? En minä tiedä, mitä sinä olet, tai nekään ne kuuset on voinut syyttäneetä. Mitä? Ehkä vaan iskua. Sari! Niin? Ethän sinä saada siitä paikasta ovea auki? Et saada siitä paikasta ovea auki? Ove kiinni. Et saa edes yhtä vaivasta ovea auki. Minä muistan, tänään on missä sinä rakennut vapaalla ilta. Minä olen aivan kahden täällä. Kotona. Oma koti. Kullan kallis. Ihan kun se olisi ollut tänään odottamassa meitä takaisin. Miten järkyttävää olla tällä tavalla piilosilla omassa kodissa hääpäivänä. Tämä on muuten tosi vakava juttu. Jos verrattuna saa pikkasenkin mieleen, että ollaan maassa vaikka yksikin yö, niin pänks. Kuule, siinä meni vuoden tulo. Ja pääkyks siinä meni oikeus asua ulkomailla. Niinpä. Tässä kuuntee itsensä ihan maahanmuuttajaksi. Arvaas, miltä minusta on tullut? Olisiko se samppani aika? Onko siis kläkettää muuten vuoteet? Siinä ei lapsia kuule ystävät eivät ymmärrä tulla kylään. No on totaalisesti. Aivan veropakolaisena olemisessa on kyllä omat hyvät puolet. Jätä noin! Yleensä tulee sisään vaikka 10 vaille 7. No
sitä, että minkä takia tämä Raha on ruokatavaralaatikkoa ja laukkua mukana mennessä lukee kirjastoon postia. No kato, ne pitäisi olla poistu seuraavassa kohtaassa, ymmärrätkö sen? No kyllä, minä sen. No niin. Ja Kaarlo tarvitsee niitä tuolla kirjastossa omassa kohtaassa. No niin, kyllä minä senkin ymmärrän. Kaarlo! Kalle! Kalle! Mitään rikkoita vastahälyttimiä näyttäen syyttää yllytyksestä! Ei voi. Ei, kiitos vaan. Peppi, lasi. No, meillä on ainakin 10 sivua tätä suurta ilmeitä. Mitä? Ei mitään, vain vaan Peppu, niin ainakin 10 sivua vielä. Ja Kalle. Niin? Oli muuten uuden sisältö. Kiitos, se on hauska kuulla. Itse kyllä kolta täytyy, se ei ole ihan kohdallaan. Ainakin ihan osasi repliikiksi. Niin, sanotaanko, että minä ymmärrän. Niin, mitä? Niin, että sanotaan, minä ymmärrän. Mun pitää näitä Raahalla, mutta minkä takia? Ah, miksi kukaan meistä tekee mitään? Miksi tuo toinen idiotti kohta painelee 2 santimotien kohdalla? Siis, hei, tää ei ollut haukumista sulla. Ei varmaan. He tiedätkö se, kun miksi mä teen niin? Tiedätkö se, miksi mä teen niin? Niin, miksi kukaan meistä tekee mitään? Inhimilliset toiminnan apu lähtee syvään ja sammaan. Ehkä sinullekin on käynyt jotain pelkät iltaa tuon ruokatavaroista. Niin, tämä mä en ymmärrä, että on voinut niinkin käydä. Hei, minä kerron sinulle. Minä en tiedä miksi. Enkä usko, että tämän tekstin kirjan takaa tietää miksi. Minä itse asiassa tiedän, miksi tämä teksti kirjoittaa ryhtynyt tälle alalle. Mitä? Mä en kun annan tullut semmoisen syyn, jonka minäkin osaan sisäistää. On. Minä annan sinulle sellaisen syyn, jonka sinäkin pystyt sisäistämään. Sinä kannat nuo laatikot tuonne kirjastoon, koska kello on snadisti yli puolen yön. Ja me ei päästä tätä tällä menolla läpi ennen huomista ensi iltaa. Korjaan tämän iltaista ensi iltaa. Ah. Okei, hyvä. Jatketaan siitä, että Esko saa olla tavoittaa kirjastoa. Oh. Tulo! Kuule, hänen vaimonsa jätti hänet tänä aamuna. Ja nyt vastakin! Esko! Esko! Niin? Minusta syy on siinä, että mun atentin pelottaja on noustua päällimmäiseksi sinun tunnetasolla. Sinä koet olosi pelokkaaksi uhatiksi ja ruokatavarat tuovat sinulle eräänlaisen turvan. Kiitos. Kiitos, Turo. Tuo on tosi paljon. Kiitos. Ilmeisesti eteenpäin paljon. Mutta minä olin kuulemmin ääniä. Niin, minä olin kuulemmin ääniä. Ääniä? Sinä ei mene ääniä. Ihmisääniä. Mutta ei talossa ole ketään. Kulta näin, tuo vei kahva liikaa, vaan se voi olla kuka tahansa meidän toimistossa tarkastamassa. Mä en ymmärrä, miksi sinun pitää laittaa kravaatti kaulaan, niin missäsi katsomaan sitä. Mrs. Crockett. Mrs. Crockett. Meidän täytyy olla esimerkkinä henkilökunnalle. Tarkastamaan, minäpä käyn viilottaisemassa.
valittaa oikeusteitse. Tosta tulikin mieleeni, että eräs herra on tullut katsomaan taloa. Älkää minulle puhu, en minä ole täällä. Niin, mutta hän sanoi erään naisihmisen käyvän tosi kuumana. Antaa sen Skueskue, Hackman ja Tacklin, mikä hän liian, niin hoitaa kaikki. Niin, että peinkoa koko talon ylös alasi, niin! Antaa sitten nyt tehdä ihan mitä tahansa, kunhan ette vaan kerro meistä. Niin, että meikäläinen vaan istuu alas ja avaa sardiinit. Olen unohtanut sardiinit. Mikähän siinä on, ellei se tuntuisi hartioissa, niin unohtaisin varmasti, mikä päivä tänään on. En minä ottaa sitä sardaa, minä en edes ole täällä. Nehän on Espanjassa, jos en ole saanut tätä, niin en ole myöskään voinut avata tätä. Minulla koskaan ole ollut tällaista mekkoa. Ei vaan. Ei, minä en ostaisi mitään näin mautonta. Ellei tämä sitten ole joku sinun lahjasi. Minun ei olisi ikinä pitänyt koskea siihen. Älä tämä on ihan ihan. Tunge se takaisin, että olen nähnyt sitä ikinä. Minä vien tämän vintille niiden tavaroiden joukkoon. Ne ovat niin valmisarvoisia, ettei niitä laski käyttää. Mitäköhän ihme tällä on? Rakas! Ei kai tämä viimainen ole sellaista pikasellasta, joka tarttuu joka paikkaan.
Ei, sinä olet täällä, sinä voit tulla. Siis näistä matkustin tavasta kertovat aina ennen kivoja juttuja. Joo, ei tästä ole mitään täältä ollut. Kyllä remontit ja kaikki on kunnossa ja täällä viitin. Mikä? Mitä tapahtuu? Sarmi, no pois! Siis täällä on niin kivoja juttuja, että mä vedän nyt heti herran meidän vaarini. Ja mitä nyt sitten, tuohon vai tuohon? Laukku. Ei. Laukku. Sarmi. Laukku! Mikä laukku? Laukku! Sarmi! Laukku! Mikä? Laukku! Mikä laukku? Laukku, siinä on laukkusi! No tuo, Sarmi! Laukkusi! Siinä on laukkusi! Yhtäkkiä tässä ja nyt poissa! No minä menen sen makuuhuoneessa, minä voin mennä hakemaan sen. Ei, mene sinne! Meillä on molemmat kadonneet! Minun kanssioni! Hei, mitä ihmeellä täällä tapahtuu? Missä helvetissä on missä paketti? Hei, olkaa siellä täällä! Ei. Mä enää mene sinne huoneeseen. No sinun täytyy saada jotain päällesi. Mä haen sua mekon. Äkkiä saa vetää täällä. Hei, nyt sinun mekkosi on kadonnut. Mä en enää koskaan näe vasiktakaan. Ei tässä ole mitään hätää, sinä voit odotella. Täällä ei ole. Tässä. Mene kirjastokirjasta huone. Minä menen missä paketti. Mitä minä tein? Murtaudun kolehtihalmiin.
No, katsotaanpa auto. Ainakin yksi mikroauto uusi. 50 euroa, ei tarvitse kannattaa kanniskella. Kitsiä, kitsiä. Ahas, missä se on työpöytä? Kaikki sanovat sitä samaa. Kaikki sanovat sitä samaa. Kova mikä? Ota hommatta tutella eläkepäin. Kova! Hommatta tutella eläkepäin! Ei! Tää on mitään selvää, kun kaikki muuttaa. Tulee pakolaiset, jos on aivan äärimmäisen kiinnostunut, onko täällä ollut jotain yliluonnollisia ilmiöitä? Totta, toki tosi hienoja ja yliluonnollisia. Ajattelin vaan, onko jotain esimerkiksi demateriaalisoitunut aikaisemmin. Kenties lennellyt sitten paikasta toiseen tai jotakin. Lennellyt paikasta toiseen? Ei, hyvä mies. Tässä talossa tavarat liikustelevat ihan omin jaloin, niin kuin ne tekevät kaikissa muissakin taloissa. Joo, no varmasti paras kertoo avoimesta tulevalla kohdalla se hän on tutkimassa kirjasta. Siellä on joku mies! Hei, hyvä mies, talossa ei ole ketään. Katsokaa nyt vaikka. En minä näe ketään. No hän etsii jotakin. Te ette näe. Onpa nyt kyllä kummallista ja minun vuorolaisenikin on kadonnut. Ei herra Jumala. Mitä nyt? Sardiinit. Ai sardiinit. Näettekö te sardiinit? No näenkö minä sardiinit. Ja nyt kyllä näen mitä ne menevät. Nyt minä vahin näitä sardiinita henkilökohtaisesti. Näyttää siltä, että meikälänä painelee koko yön edes takaisin niin kuin käki kellossa. Availee sardiinipurkkeja, mikä lehtii. No missä ihmeessä on vuorolla? Viki! Viki! Tää on kyllä siistiä sisätyötä. Seistäkeikat jätän kyllä hyvien pöyheiden pojille. Viki! Viki! Muisteleekin oikein kunnon ryöstöjä, tukahdutettuja huutoja, vaimennettuja kirkkaisuja. Tämä hiljaisuus mahti. Missä ihmeellä sinä olet? Viki! Alkanut puhua jo itse. Takas! Tähän paikkaan ottaa ihan kaikki, nyt on minusta jo housut. Rakasustaan se ottaa housut, niin hei! Talossa on kyllä jotain saatana olista. Verotarkastaja! Mies kirjastosta! Hei! Pysähä nyt! En pysähä! Puhu sitten jotain! En puhu, en vaan asia ja läsnä ole. Vain asia ja läsnä ole. Mistä se ihmeet sinä olet? Markoilesta! Satunainen matka. Joo, no tos teillähän tulee sänkinä ja minullakin on vaistaisesti, kun olen vertailun vuoksi. Sääli tämän verran, jos hän tehnyt jotain digimerkkiä näytöntä ja tottele käyttöön. Kyllä mun on nyt ihan pakko mennä. Pysäily, tämä on poliisi asia. Halo, halo, halo. Seis! Onko poliisi? Kyllä. Niin, minun taloni on murtautunut. Niin, tai siis joku on murtautunut jonkun toisen talon. Kyllä, niin. Seksuaalirikollinen. Aivan. Ja pitäisikö noin aina, jos kadonnut? Hän on jatkunut. Joku äijä laadikko on tuolla housut kiintumissa. Nyt nuori nainen palasikin takaisin. Olen kuka kunnossa. No ei, se melkein näki mut. Mies melkein näki hänet. Kyllä, kyllä, kyllä. Niin ja lisäksi hän on murtovaras, hän on vienyt kaikki meidän tavaramme. Tavarat on tallella. Oho, tavaratkin tulevat sitten takaisin. Senpä kiva, mutta sitten meiltä puuttuu yksi kappale sardiinin lautasia. Sardiinikin on tallella. Joo, no sardiinikin sitten tulevat takaisin, niin ei tässä mitään. Onko sinä poliisi? On. Siis etpä saanut poliiseja tänne. Mähän olen alusvaatteisillani. Niin, että mitäkö minä sanon? Minä sanon, että sanomiset on tältä tää sanottu. Kuulikin. Minä luulen, että sinä olisi oppunut vaikuttamaan. No niin, onkin. Mä tunnen tuon miehen. Sinä tunnet sen miehen? Se on virastomme asiakas. No, hänhän on paljon sellainen irstailija. No vaikka. Mutta hän ei saa nähdä mua tällaisena. Joku taso on pidettävä, vaikka onkin vaan verovirastossa töissä. No tuota, laitetaan jotain päälle. Kylpyhuoneessa on varmasti jotakin. Kylpyhuone. Otatko sardiinit? Jaa, sitten on alakerta muutettu. Hyvä kerta samaa. Kylpyhuoneen matka! No, mutta on se nyt parempi, mitä ei mitään? Siis, ehkä vaan esitellä mun asiakkaat edessä.
Mitä sinä kylpypaikasi on? Takas! Takas! Missä sinä olet? Auttaa! Auttaa! Lapsen! Lapsen! Poika joku mies! Siis on aivan ihania tavaroita täällä vinttillä. Voi kultaseni! Muistatko sinä tämän ihanan kirjallisen? Annoit minulle ensimmäisenä häpäin! Kuka sinä olet? Tämä tarkoittaa minun jätti! Poikki! Jatkakaa! Mitä toi päälle sinne kyllä? Kultaiset harmat! Oho! Ja minä, laitan vähän halleja putkia. Laitko meidän rahojen tutkia? Erinomainen uusi mallipomo. Vero minä olin halva, täällä tullaan! Ja tuolla on yksi lisää! Piti, et sinun metko silleen se vintataan ihan suoraan syliin. Se lakana tarttu mun päähän! Hei, lisää tunkeilijoita! Muuta halveen kippuun vaan homo! Saattaa kyllä tulla sanomista halveen hinnoista pelkään. Mitä? Hania hinnoista ja sen? Voidaan sinä ne hommat, minä hoidan tämän täällä. Perre voidaan koko pallo täällä, mutta missä on Viki? Viki! Viki! Äkeä joka puolella. Naiset liuissa kiinni ja annetaan selkää. Mitä se tasa-arvo teettää? Pysähdy! Jos olette jo tehnyt jotain Vikille, niin olette tosi helteeksi. Ei se, korjaa käden käy. Viki! Viki! Rauser! Rakas! Ahaa, katsotpa siellä! Sheikki! Aivan! Ja tässä on sitten vaimonne, se ei ole selvä. No, nyt kun mä tein näitä niitä sun yläkerroja, niin mehän voimmekin ottaa tutustumaan siellä. Äijät ja heidän hempun kanssa! Nyt tuli kyllä maljakolle käyttöä! No, jos kuitenkin aloitakin sitten tätä alakerrasta. Kukas te olette? Ja keitä nämä muurit ovat? Anteeksi, mutta en mä todellakaan kiertänyt kuka hän on, mutta voin vakuuttaa, että hänellä ei ole mitään tekemistä tämän talon kanssa, kun hän taas täällä on korin hengen täällä sardineen oikealla kädellä. Mitä sä kätenne nyt vaan oikealla? Minun sardineistani olen ajatellut syödä nämä sardiinit ihan itse. Joo, hän on ajatellut syödä kuivapalaksi hieman sardineita ja ei varmaan ole hyvä katsoa yhä kerran kylpyhuone WC-kokonaisuutta. Niin siis kyllä ketkeitä nämä ihmiset ovat? Niitä nyt lappaa täällä alhariinsa mitä liian pakanoita. Siis vielä pakanoita? Ei kyllä niin. Olen pahoillani tästä. Sen sijaan täällä meillä on tämä... Ai! Tiivistietoa kuin pais. Joo, erinomaista ehkä kukaan kertaa päin, kiitos. Minun satiini lakanani. Hänellä on minun satiini lakanani, niin siis kyllä ketkä. Minussa varastelevat paskia. Mutta se ei kyllä meidän me aloittaa kirjastoon vielä tutustua. Minussa, missä sitä tekee? Mä astan tänne senkin. Ja kun salaisuuksien verhonen päästään sivuun, totuus ei saa usein edessämme pikkuhousut jalassa. Sehän on tää! Sehän on minun pikkuhousut jalassa. Isi! Me tultiin mamman kanssa tekemään ikinä treffa. Kaikkea sitä sattuukin. Mitä sinä teet täällä tuon näköisenä? Olen viemässä veroasiakirjojen vasikustakin verovirastoon. Mitä? Verovirastoon! Siis kyllä minun toinen satiini lakani. Missä on minun toinen lakanani? Missä? Aika! Hyvä rauha! Minä vuokraan tämän. Hetkinen. Minusta tuntuu, että olen nähnyt tämän kasvattuna jossain. Eikä. Hänen ei ole se hänhän on se seksuaalirikollinen. Ja minun aviomieheni. Ehdittikö ottaa paras päivä peittoon? Sä olet tämmönen mahtomikin. Ja minut heitetään syrjään, kun sä ryhdyt palaamaan. Ja mitä teillä onkaan mielessä sen pikku tyttöni suhteen sillä pasintokin? Sitä minä en kysy. Mutta sinulle minä kikki, meillä on yhden pikku jutsu. Laita poikki. Pikin huijuksi. Sinä päätit pukeutua housuihin. Esko, kyse on ikään kuin uskottavuudessa. Mitä luulet? Mitä vasta arabisuurvalti vie länsimaisia
ja suoraan housuun. En tiedä ehkä pitävätkin. Mutta ei tarvitaan nilkumassa. Sori nyt, Turu, kun mä oon hidas näissä ja sitä paitsi on tosiaan vaikeeta tehdä pikavaihto ilman puki. Kohmatko auttaa sinä? Kohmatka! Anteeksi. Ai. Niin, silloin on ruoho. Toisi tipahtaa taakse. No ei se mitään. Ei ole ongelma. Ei pidä vaan itsellesi pelata tarpeeksi omasta takaa. Myös sillä kuopakka voi tipahtaa taas sillä välin me ryntäämme täällä housukintussa edestakaisin. Esko, koeta se mitään. Joo, mulle kun tää kerran meni poikki, niin taisinko vaan pois yksi toinen kysymys. Kaikki tietoni maailman teatterilaitteista ovat yksin sinun käytettävissäsi. Kaikki muut mä ymmärrän, mutta sitä kun mä en tarvitse mitenkään sisäistä, että minkä takia tämän seikin pitää olla Filipin kaksoisolla. Kato, kun se tulee sit sisään, niin me ollaan sinäkin, että se ihan niinku, me ollaan niinku, Kato, näin se sitten, sitä tulee sitten se show, ymmärrätkö se? Joo, kyllä mä sen. No niin. Esko, kyllä siis tämä loppu perustuu siihen. Niin no, kyllä minä nyt senkin ymmärrän, mutta eikö se nyt ole melkomainen yhteensä? Oletko se Esko melkomainen yhteensä? Mä olen hyvinkin, ellei sitten satu muistamaan täytelmän aikaisempaa versiota. Siinähän kirjailija antaa ymmärtää, että sitä käytettävissä aikaisempaa versiota. Siinähän kirjailija antaa ymmärtää, että Filippi isä oli nuorempi niin ennen matkustanut paljon Lähi-idässä. Ai jaa, onpas mieltä. Tajutan nuori mies Lähi-idän naiset. Joo, kyllä minä tämän ymmärrän. Niin. Niin, mutta ymmärtääkö yleisesti? Esko, sinun täytyy saada se ymmärtämään. Katseen liikkeen eleen kaikilla sitä, mitä me kutsumme näyttämiseksi. Kiitos, Tuna. Tuo auttoi taas tosi paljon. Ja nythän minä en. Ja uskottavuus sen, kun paranee, kun teet sen ilman housuja. Niin, luonnollisesti. Mitä tästä kaikesta on jäljellä? Minä olen seinä, jolla on oppimassa Rikkaan kolmosta ja te joudutte täällä selviytymään keskenänne. Lähdetään eteenpäin. Anna-Liisa, koskettava repliikki. Nyt heitä syrjään, kun särkynyt tuolla vaiheella. Se oli mutta hieno isku. Ja minut heitetään syrjään, niin kuin särkynyt tuolla vaiheella. No mitä teillä alkaa mielessä siellä tosikkokessa minun pikku tyttöni suhteen? Sitä minä en kysy. Mutta sinulle pitikin minä kerron yhden pikku jutskan. Sari. Anteeksi. Kalo on kulta. Me olemme kirjaimellisesti kahden repliikin päässä ensimmäisen äänöksen lopusta. Joo, mutta mä en ymmärrä. Peppi, anna repliikki. Mihin se onkin siis? Joo. Niin justi. Mä sanon, että mä kerron kuitenkin yhden pikku jutskan ja sä sanot, että mitä se olisi. Joo. Kyllä mä tuon tiedän. Mutta mä vaan ymmärrän, että miksi Seikki on ihan Filipin näköinen. Peppi! Pääkirja! Pystytäänkö tekstit tarkistamaan, meneekö rehtiinkin näin? Ei mitään, miksi? Se ei pitää kuulla rehtiin näköinen! Ei mitään väliä. Se on se rehtiinkin, mikä se on Isissa. Tiedämme kaikki, että olet ollut Helsingissä hienoissa isoissa produktioissa, jos olet saanut inkluusiota. Täysin rinnoinen. Täällä Pähikkälässä me emme tee niin. Täällä meillä on kirjailijan puhankiosa rehtiin. Ja me käytämme sitä. Emme vaikka kello ei olisi yksi yöllä. Emme vaikka ei olisi kahden repliikin päässä ensimmäisen näytöksen lopussa. Mitä mä voin kuulla? Vai yhden pienen repliikin? Mikä se on, Isi? Onko tämä liikaa varten? Poistuu. Sanotaanko vähän, että se poistuu? Ei. Eikö se yhdeksi poistuu? Miten herkkaista? Voi. Tiedät, että... Sari ja Turo. Mitä? Rakastavaista! Sari ja Turo! Missä te luulitte, että hän on koko viikonloppu? Niin ja sen takia kuovakka sitten pystyt nää lavasteet muihin päin.
kaikki kunnossa. Minulta karkasi mopo. Minä voin puolustu. Oi oh, hei! Sekin puolella. Oi hei! Tarkoittaako tää nyt sitä, että... Ei reppi! Ei sitä minä tänne? Hänkään ei tiennyt sitä. Mä oon kaksi viikkoa harjoituksia ja tällaista jälkeen. Mitä seuraava? Hän tulee. Onko hän siellä kunnossa? Tuota pikaa ihan kohta. Taitut syödä jotain tai... Tääkin on varmaan sinne, että tiedätkö vähän syödä jotain. Voisimmeko ottaa viimeisen repliikin? Viimeinen repliikki tulee. Mitä tein alkaa mielessä nyt pikku tyttöni suhteen siellä Pasitokessa? Sitä minä en kysy. Mutta sinulle piti minä kerron yhden pikku jutsu. Mikä se on, isi? Kun ympärillä on riitaa ja epävarmuutta, niin mikään ei voita valtasellista... Valtasellisia vanhoja kunnon sitä. Valtasellisia vanhoja kunnon sardineja. Mitä? Sardineja! Ja esirippu, kiitos.